On tässä kattoloukkukin tässä autossa. Joo, huomenta. Huomenta ja siinähän kahvit tippuu. Kuuletteko tuon? Minä haistan tuon ihanan kahvin tuoksun ja kahvit tuossa hörppiä ja tuolla. Sitten minä lähden hakemaan niitä tarroja. Tarroja tänne tarrat on. Pojat on tehnyt tarrat valmiiksi ja näin pois. No niin, lähdetään hakemaan ne tarrat ja kipaasen mua. Pyörätie, kun sulla on kunnolla nää jää koneella tuon hiekan pois sinusta, niin sitten pitäisi jo luistelemaan. Joo, nyt on tarrot, pottukoratarroja, tämmösiä ne on. Siinä on satakunta tarroa varmaan. Siinä on tosiaan näissä niin sitten niin. Nämä on tosi hyviä ja näihin ei tule minkäänlaisia nuormuja, nämä on sillä tehty. Se sanoo siellä, että näissä on semmonen liima, niin vahva liima näissä, että niitä ei kannata sitten naisten nänniin kiinnitellä, että saattaa nännit jäädä kiinni. Laittapas tuossa testissä, laitetaan tuohon tarraan. Semmon. Semmonen tarroja. On hyvä vahva liima ja näin. Joillekin saatan lähettekin näitä, mutta en tietenkään kaikille pysty lähettämään, että siinä on semmoinen liian iso savuutta, mutta jossain vaiheessa sitten poikien kanssa niin kehitellään, jotta tehdään noita pottukoira lippiksiä tai käppejä semmosia ja näin. Ei mitään. Hyvä. Hyvä tämmönen pikku sponsori on tämä. Hyvä sponsorointia pojat antaa ja kiitos vaan pojille sinne ja näin ja sitten saan sitä T-koden paettoosa ja pipo. Näin. Semmosia saan siltä kansajia. Ja sitten tullaan tähän videoon vielä, niin tullaan pätkä, kun näitä on tehty näitä tarroja, semmonen making of. Laitetaan tuohon johon niin väliin, laitetaan tähän niin tuosta making of pätkästä. Mitä on tarroja sitä pukattu koneesta ulos ja näin. Nyt näitä tarroja, niin minä Iisalmessa näitä nyt jaan, niin kello 18 Iisalmen Jyskin parkkipaikalta, niin sieltä saa halukkaat näitä. Ja nämä on ilmaisia edelleen.